mistä tuo ampuu, niin sieltä ne yrittää yli. Missä se on se, mitten koko? Tuo. Siitäkö se on? Joo. Mitä oikealle on taas vihollista? Joo, tuossa se. Kyllä ne muut saa vielä se yks. Ihme pitkä tää haavoittuneen tää mukkeli. Ilman että kuoli. Lipas lähelle. Se aina riippuu vähän siitä, että kun pahasti on haavoittunut. Joo. Mulla kuoli minäkin, en kerännyt pandakia laittaa. Kohan tuo tankki, mikä tuli mulla tänne, missä mä oon. Mulla ei kato pandakeita pitkään aikaa, vaan sydän hakkaa. Nyt se kuo. Joo, se Karisoni siinä Jordan kanaalilla on tuhoutunut, mutta onneksi siinä meidän laittamalla syklulla on nyt joku laittanut Karisoni. Siinä on Jordan kanaali eteläpuolella spawn, missä palaa punaisena toi, että enemmän nier. Joo. Siis, entäs vittu mitään järkeä tässä peli? Koko on häilee pois. Tulee sekunnissa. Vaikka on maassa ihan suhteet munissa. Pienen kumpareen takana. Parempi melkein on, jos pistät sen koko tähän aiempaan. Niin sama ihan. Ihan sekunnissa. Kyllähän se itekin tiedät, jos me nähdään tuolla vihollisen pompoa ampumassa, niin kaikki tuli ihan siihen keskelle. Joku aikaa ampua ja sitten vaihtaa paikkaa. Voit sä vaihtaa asetta, jos et sä kompolla halu pelata. Pelannu eniten, mutta se on nyt jotain. Tänkki. Toi on räski siihen. Pako. Tiedätkö siellä joku tankki vai mikä ei vaan ole tänne kohdassa? Joo, mä en näyttää sen tankki. Toi harmaan. Tankki ampuu teitä ihan viereen, se aita pelastettiin. Mä oon kyykin täällä. Se on sieltä vasemmassa laissa niitten koko. Ei sieltä taida olla koko, että sitten kuolla. Siinä meidän spawnillakin on. Mitä meidän spawnilla? Vihollinen lähde. Mä kuolisin. Jostain sautista päin ammuttiin. Joo. Northeastista tulee kuulla. Mä perhanaan sinne omaa heitäkö granaa. Granaatin hetki tonne samaan puskaan, missä on maa. Meidän takana tossa palava panssariautun luona on vihollinen. Oli. Mistähän se tuli siinä? Jos se on yksittäinen, niin se avoi nyt et saa mistä vaan. Niin, no joo. Täällä on valkoista savua täällä. Eikö täällä kuole omia tässä takana? Monsteri tässä saltiin puolella. Jaa.
täällä pitää joku näistä omista heittely tästä ojasta kranttia siihen puskaan. Menossa eteenpäin tässä. Onko sulla vieläkin suplu? On. Mistä päähän huumorilla sinne alueen luokse supluttiin, jossa on tuolta? Jossa on vaiheessa karissa, niin sitten... Siinä on tota... Meidän spooni ja sitten sen tota alueen välissä vielä. Sinä sillan luona vai? Joo, mä kuolin siihen. Sillä oikealta puolelta. Ammutti. Joo, siellä ne on aika northwest puolella voimakkaasti, mutta ammuttiin siihen ojaan, kun mä menin kyykyssä. Joo. Ei varmaan tota engineeriä tarvita. Eikö se pysty tekemään tyki? Niin vai oliko se sinkomies? Syplun on, eikö se antaa, niin joo, sinkomies on se, joka pystyy tekemään tyki. Mitä tapa sinkomies sitten? Se koko ajan merkkaa se meidän spooni, että siinä on vihollista lähellä. Joo. Selustas. Täällä on joo. Siellä on selustas koukannut porukka. Mä käyn laittaa ne pointit sinne. Joo, jos pääset hengissä, niin mä laitan. No ei. Mistähän ne ampuu? En tiedä. Siinä se oli siinä palavan panssariauton luona aikaisemmin siinä spawnin vieressä, kun mä yhytin sitä heijätkin. Joo. We need a person at Shodan Kennel. Sorry. Melkein ampuu sun monsteri. Ei se mitään, mä kuolin. Kuolin kanssa. Siellä on nyt tosi iso yksi vihollisyksikkö ja se on huomannut sen meidän Garrisonin, niin se pitää huomata Garrison sitä. Tuhot. Suoraan vaan siihen vieressä olevaan ojaan, niin säilyy hengissä ainakin heti. Mä juoksen hengistä. Ei kerkiä juosta, että nyt siinä on konekivääri siinä puskassa. No siellä on useampi, se on. Se on mennyt joo, ei ihan turhan näy. Delta Squad, we need a garrison at Jordan Canal. Pillboxille mä spoon. Joo, mennään pillboxille. Item squad, we need a garrison at Jordan Canal now. Pitäisikö pillboxille tehdä tykkiä näkki? Olisiko se mitään paikkaa? Semmoinen... Pystyis vaikuttaa niitä. Ehkä vaan supluja, jos on niin. Suplut sinne ja tykki sinne kanssa. Joo, menee tätä yhtytä. Mikä palveli? Item squad, we need that person at this channel at this now. No, Rantala jomaakin pretty bad. Toki! 50. Toki, can you build new garrison, please? Tähän näin tähän... Yeah. Satanaan tämän... Tähän nokk-tykki. Tähän ojaan. Ai sinne. I'm fucking dead. But... Tähän näin. Laittaa oikealle puolelle, mutta pannaan sitten sinne. Tästä näkee hyvin... You have your outpost. Joo. Yeah, I have... Mieluummin tähän... Mieluummin tähän puskan kohdalle, niin se ei ero... Where do you want the garrison? Tääkin on vähän avoimella, mutta joo. Riittääks sun piste? Joo. Pystytkö muuta mitään muuta rakentaa? Tyki. Katsotaan, kunhan mä tän rakentelen. Where do you want the garrison? Engineeri pystyy tekemään mun mielestä ne muut. Joo. Joo, ei muuta kuin tyki. Tuolla ryömmii jätkä.
kaksi jätkää. We have a garrison here, I can't place anymore, it's too close. You can, find a place where you can put it. Okei. Okay. Vihollissotilas juoksee tuolla. Good job. Tuolla edelleen pyörii vihollista. Tuolla on vihollista. Suuta 60 monster. Joo. Jäännä tämmöset tykki sit. Joo. Mä... Ai se mennä. Näin niin sulta näin. Mistä oli tuolla? Tuolla näkyy sitä liikettä äsken. Alata. AP. Ladata. Katsa muit. Ei ole. Ei. Aina päällä. Pystyy tällä tähtää. Pystyy. Eikö se ole? Eikö se ole tähtää jo valmiiksi? Iiden rullalla. Lataa. Sitten vaihtaa panokseen jostakin. Ei pysty. Vain AP:tä. Joo. Up. Missi. Pelkäsi. Katsotaan taas kiikareilla, mitä näkyy. Voi mennä tuohon, jos sä kattelet niille kiikareilla. Joo. Ihan siellä näkyy kyläitä. No ei, tuolla on runsaasti. Siellä on KK:kin tuolla 3.40 suunnassa. Siellä on sun runsaasti äijää. Saatteko te käännettyä? Tuolla näkyy tyyppejä, mihin mä ampuin äsken kanssa. Joo, ne rupes ampui tän tuolta vasemmalta tavan tankki. Joo, käännetään siihen tankkiin, mä yritän ehtiä. Mato, ootset mukana. Mato. Sitä jää enää olla eteenpäin. Onks make paikka? Jonossa. Joo. Pinnaat sä sen suunnan? Joo, mä yritän löytää sen tankin heti kun mä löydän sen, mä kerron sen. Mä en löydä sen. Kääntyykö tänne? Kääntyy. Sanot vaan kuinka paljon käännetään. Joo. Taas 3.40. Nyt on 3.40. Joo, mä käännän vähän yli siitä, niin... Joo. Tarvi. Tykki laitettu. Joo. Ah. Vielä ehkä vähän yksi näkisin sen tankin. Mhm. Noniin. Se on tuossa puskassa jossain se tankki, mut mä en näe sitä. No. Eli 349. Joo, en näe yhtään. Annaako hakuammunnalla? Hei, nyt mä näin sen. Liikkuu tuolla jo. 357, suoraan nortti. Ison puskan näköinen. Joo, tuolla joo. Näkyy. Meni savun taakse. Sinun omia ees. Joo, ei mitään, kääntäkää vaan sinne, että häntä pääsit nää ampua. Niin mitä tää oma nyt pyörii ton tyki edes? Tää haluu kuolla siin. Tossa on menee nyt. Vittu suoraan omien. Kääntäkää valmiiksi sinne savuun. Se on siinä. Mäkään en näe. Paikka. Jop. Mikä siellä on? Mitä vittua? Miten se voi saada rangaistu? Ladatka. Joo, yes, sori, se mennä ampuun toi yhden oman kun... Se ampui monsteri tohon vielä. Se ampui mut. Joo. Mennään uudestaan pillboxille spontaan. Monsterihan voisi sanoa jollekin adminille tosta. Niin. Joo, en mä nyt jaksa lähteä. Mä painoin, että Jessiä puniskin teamkillistä. Joo, se on ladattu taas. Joo. Mato. Joo, ihan tuhoutu se tankki vissiin. Ainakaan mä en näe sitä. Mitäs
Se on vielä. Ei tää oo se sama tyyppi. Niin. Ei, se oli joku MS-loppunen. Niin oli. Mato, pystyt sä vähän katsoa tota me oikeeta laitaa? Joo. Sieltä suunnasta äsken tuli traceri, kun me ammuttiin tykillä sinne. Tää näkyy vihollistakin silloin, kun käännettiin. Paskaa sinne. Näkeeks monsteri siellä nyt mitä? Se on tuo Doober River Panther, jota vastaan ne hyökkää nyt. Mitä meillä on toivoa tässä saada, niin on ehkä joku tankki, joka yrittää siirtyä sinne taisteluun mukaan. Hyvähän tätä on tietysti vahtia täällä jonkun, muuten ne tekee joku Garrisonin tuohon viereen ja sitten kun ne saa Doober Pantherin, niin ne vaan äkkiä juoksee sitä tänne. Te muuten ne supplait. Te supplait tänne taakse. Lohma. Niin kuin se yksi urpo seisoo siinä eessä vaan muus. Se no, oli suora no. Tankki siinä takaa. Urpo. No. Tai se rangaistuksen siitä vai? En mä tiedä. Tullu mitään. Tuleeko sit heti, onko se valkitti aina? Eihän sit kukaan tuolla, tuolla näkyy tota niin yksittäinen jalkaväkistä. Joo. Ei ku mun mielestä Votekki on aina, mutta pitää itse pistää se. Joo. Mikä tuolla oli monsteri, se rattaan kuva? Tuolla suunnassa 60. Mähän se jäi tuo. Alata. Mä en lataa sanoa valiokunnan. Ladattu. Taas se jäi siihen. Ladattu. Tuolla menee jätki. Käännän tykki. Joo. Tarviiko enempää? Ei tästä näkkiä. Tätä rakennettiin. Panssari. Tuolla on vihollisen karrisani. Ihan takuu varmasti jättää spawnaa sinne koko ajan. Mihin? Tuonne minne mä merkkasin tuon. Mä en näe sitä merkkiä. En mäkään. Jätkä. Painakaa teetä. Toi rattaan kuva vai? Ei kun karrisani kuva. En mä näe semmoista. Mikä rooli mä otan? No nyt pitäis näkyä enemmän kärreisen merkki. Joo, nyt vasemmalla lohman. Sukkohan se vettä, kun tuli tämmönen hirviä pilvi. Ah, tuolla. Joo. Tuolla taloilla nyt suunnas 60, niin valkoista savu. Pystyy rakentaa jotain sandbackia, mihin vois laittaa näitä. Merkkaa uudestaan. Kuka on lapsen insinööri? Tarvitsi kääntää. Ei. Valkoista savu ilmestyy nyt tohon tykistä oikein. Resoni tuolla. Yes. Jep, se on. Annan toinenkin sinne. Tossa enemmän oikealla. Kaks valkoista havua. Käännä pykkiin. Ah, tuolla. Käännetäänkö lisää? Vähän se
Joo. Kyllä näen mitään siellä. No just siellä pusikoitten takana. Joo. Vihollisen tankki. Tankki. Aha, vähän oikealle käy. Joo. No niin, siitä. Taisi osuu. No aita, että ammu siihen torvun. Joo. Menikö yli? En tiedä, joku räjähti kaapolla. Kika. On se jätkä, joka kapuskelee omiin. Ei kyllä osunut tuommosiin. Ei. En tiedä mihin se osuu, kun en näe savulta, mutta ei ainakaan siihen tankkiin. Nyt taas osua ekaa kerran pölähti. Hei officersat! Officersat, Batteri, build a new garrison for base court marshal. Ausführung! Meille kahdesti ammuksi. Oltu ai! Oliks kukaan muuten ensinnäri? Tai se voit? Joo. Minkälainen tää alue on tänne? Tota, tehdäänpä tänne vähän taakse. Voisi ottaa ihan liian mylly. Ei ihan pointille tehdä sitä. Tähän. No. Ensin monta sataa metriä juostaa tänne ja sitten juostaa taas monta sataa metriä pois. Naris. Tähän johonkin laitetaan. Se on vähän piilossa. Laitat vaan suklut siihen. Annanko resursseja nodeja ja mitä? Laitan vaan, jos sä pystyt siitä rakentamaan, niin ilman muuta. Meillä ei kyllä ole komentajia, jos mutta... Jos laitan. Nyt lähdetään sitten sinne, mikä se tuli. Kaarille. Mistä mä näen paljon tässä on supplaita? Ai tuosta 50. Ah, joo. Tuolla on aina suomalaisiakin jätkiä pyrkimässä ryhmä, mutta en mä ota ketään semmoista, joka sitten suomalainen ja juoksemaan perässä se yksinään. No taat sä mutkin otten. Tietää kaiken ja komentaa ryhmää vielä. Riittää, kun yksi osa ryhmäsi. Mä kuulin koko ajan tässä madot takana, että jos se rupee jotain. Joo. Paimennat sitä. Heti ammut sen. Olisiko parempi, jos ampus vaan heti? Ei odot mitään. Ennaltaehkäisevää. Niin. Joo, eihän sitä kannat. Marisa. Ei. Joko sä hankit sukellusvenepeli? En hankkinut sukellusvenepeliä. Antillakin on se nyt. Tää tilanne tuo teistä huonoja puolia esiin. Eiks niin? Tiedän. Semmosta se on. Tähän se olisi kumminkin mennyt ryyppäämiseksi, jos... Tuolla minne tuli auki. Tuo jalkaväkimarkkeri, niin siellä on jalkaväkeä. Ei oo mitään lankkeja kantaa. 300 metriä. Ennenkin takia kalsari nousun kaapusta. Ja se kuuluu asia. Laskeudutaan alemmaks tähän juoksuhauttoihin.
lähemmäksi tota aluetta. Sitä vähän niin bastioon. Metsä. Burgen Forest. It's working it. Jookin tonne mettään tota oma tampu. Joo, katsotaan sitä, mitä sillä on. Kivääri tässä pitäis on. Voiks meidän Garrisoni tässä? Ei oo. En mä tiedä, onko tossa Garrison olemassa. Tossa meidän eessä alla on Garrison. Okei, okay, mä tuun sinne sulla. Täällä tuo puhe on mennyt rikki servulla. With this Sherman opposite the scar in D5, can we get repairs from someone? Tuolta alkoi tulla treasury. We've just taken the Panther out. Onks meillä insinööriä? Ho. Mä korjaan toi Shermani tuolla. Charlie has a guy coming in. Just hold on. Eks oo siellä Southwest? Tossa, awesome, thank you. Tossa Ari-Pekka Aukki tossa ja Mouksi tuossa. Näetkö sä? 190 suunnassa. Vielä. Joo. Tuoksen. Jako avaat vaan esille ja menet siihen viereen ja rupeat määntämään veikaamaan. Joo. Kiristetään vähän. Kiristät muttareita. Hmm? Mikä sulla oli? No ei asseet. Tuu tukee mua täällä. Tuolla rinteessä näkyy vihollista. No joo. Tuolla näin äsken. Juoksi yks. Aha, saatiin vallattu tos. Mitä sitten? Otetaan tuo lohmu tässä ja edelleen suojataan sitä aluetta, niin lähdetään sitten etenemään tästä suoraan tuonne vastarinteessä. Millä se merkkasi? Hiiren keskirullaa painamaan. Tuolta rinteestä tulee ammuntaa, mutta mä en näe sieltä ketään. Joo, mäkin yritän katsoa kiikarilla, mutta en näe. Tässä meneekin hetki. Silloin itäpuolella kuoli yksi oma. Joo. Mä menen tohon. Kampu jostain sieltä ylärinteestä. Tuu kans mato olemassa. Enemy tank on Baker Mac light tank. Meillä on juoksuhautoja tällä rinteessä, varmaan missä juoksuhautoissa. Mennäänkö sinne hitaasti? Otetaan se lohmo edelleen. Joo. Tuhoutuiko se lohmo, se tankki? Enemy squad going from D8. Ne et oo kovin hyvä korjaaja. Minä parhaani tein. No niin, tuohan tänne meidän kanssa lähetään. Pääns väärää suuntaan, mutta... Saboteur. Lähetään vaan etenemään sen. Paitsi että tätä pitäis varmaan tehdä meidän spawneja. Iron squad, can you please push up? On kaikki spawnepisteet ja... Southeast 20 meters from my body. Täällä on vihollista, että en lähde mihinkään vielä. En kuulumassa tänne. Iron squad, can you push towards the K infantry marker, please? There's a full squad fighting us. There's a whole bunch of them behind the scar. In D5, Mato. D6. Mä vaan monsterin mukaan mä suojin. Koitetaan vaan koukata täältä. Ne on tota työntymässä tosta suoraan. No, kun katsotte karttaa, niin näette jalkaväkimarkkereita skaari. Tuolla itäpuolella. Niin tota
Yritetään koukata tästä. Tuhotaan tämä osa täällä ja mallia spawnia. Ne ampuu ne meidän oikealla puolella olevia hengiltä. Että granat. I think they must have a garrison behind the scar somewhere, but I can't see it. Kuolemata vihollista tuor. Yeah, it's probably on the radio hill, radio tower hill. That makes sense, yeah, because I did see them coming from there earlier. Cool. Yeah, somewhere around there usually is a garrison. Yeah, it's on the south from the scar. Spawni tuossa mäpä. Mikä tuhos? Joo, suojataan mut. Meidän granaatin. Yeah, I was in the tank, but I just don't think this map's particularly good for tanks. I got spawni tuhot. Didn't even think it's got mä kuolin siinä alarinteessä vihollista. Voitko mä tappas? Tai sit on vastarinteessä. Vastarinteessä näkyy liikettä. Tuolla tukkikasan takana. No. Siitä. Are there any enemies near you, Bravo, where you are? Okay. My nice. He's... Around. Really? Mikä vittu täällä tuhoaa noita meidän tankkeja? Monster. Tuolla tulee vihollista runsaasti. They're around me on my body where I... Coming from that garrison. Okay, yeah. I'm gonna try to go as far south as possible. I don't have anyone in my squad. I could do with a support guy or a supply drop somewhere to the south. Meijä siihen niistä pohjoiseen, siellä tuhoutuu oma tankki. Siellä ei yhtään mitään näy kartalla muuta kuin, että siellä tuhoutuu oma tankki. Mihin me spawnat? Ai me joku koko ryhmäsi. Siihen pohjoispuolesta. Well. Mistä länteen tuli vihollisemme? Lohmosta itää. Joo. They're beginning to take the scar. Vierestä tuhosivat ton oman tankin. Joo, valtamassa skaaria. Ettekö te sinne? Minne skaarinko? Niin. Ei, kun otetaan tämän saman aseman vaan ja pyritään samaan tekemään. Tuossa snaippaa joku jätkä. Mitä merkkii näkyy? Niin sekunnin vaan. Heitäkö se avuja sillä on? Heitäkö savuja sillä yli? Akeli matomies. Maton varo pohjoiseksi saattaa tulla. My mic outpost arc is an enemy node, but I'm not gonna destroy it, because they'll know where I am. Yeah, those enemies on salient killed me just outside it. Haavut kuin heilu. I'm gonna put my outpost to yours, bro. I'll help you attack. Meri. Yeah, leave it a little bit behind. Menetetään skaari. Tuossa vihollinen. Make kuoli samat. Joo, tähän tulee merkkinä. Mistä ne ampuu tässä? Tuossa on vihollisia. There's an enemy tiger and the K-mark is badly wounded. The garrison on the E5 upper part is destroyed. Täällä tuli selkkään vihollisia. Menis spawn. Joo. Can you guys hold the scar, do you think? No. Well,
it's going no, up now. Think yeah, I think we can take it. I'm trying to get that garrison. Vastarin delta. I destroyed an outpost from here. Pohdatkaa Skaarille. Ah. Stoppa sinne. The northern flank is getting fucked. Jaa, there's a lot of Germans there. They're pushing from my K tank marker all the way to the river. They're following the road. Right, yeah. I don't see anything at salient at the moment. I'm contesting it on my own. Shit. Yeah, there was only one guy when I was going there. That garrison. Yo, Alpha nice. And Alpha and Abel and George. Abel and George, behind you. There's a lot of enemies behind you in the trenches. Abel and George. I'm pushing them. You're pushing the wrong okay, way. Okay, Baker OP is enemy near. Strength. They are. Oh shit! Yeah, which means they'll probably be near mine as well soon. Yeah, I'm 10 seconds from spawning. No tankki tossa, kevyt tankki, niin älkää nouska. If somebody, some people could join Mike's squad, I'm gonna put a new outpost up behind them on salient. Missä suunnassa mun seikki? Mä behind the scar, on our side of the river. Minusta suunnassa 780, mä merkkasin sen. Don't merkat. Tuhoutu. Tuhoutu just. I got to wait 90 seconds to put a new outpost up. Skaari on meillä tiukasti nyt. Mikä asemiin vaan. Is any garrison coming up? Niin se spavni lähti sieltä teidän takkaan, Skaarilta. Mä laitoin siihen bunkkeriluoksi niitä pisteitä, että jos sä haluat rakentaa takas. Mä en oo siellä päinkään, mä oon tossa vielä. Mistä pitää laittaa spavni mihinkään? Sinäpä laita meille spavni. Koska ei tarvitse. Mee selän takaa. I'm still contesting salient as well. 260 ammuta K3. Yeah, if you come into the four squares, Bravo, we should start to take it. It might bring some of them back from the scar. Well, yeah, we are reconning squares. Only two guys. It might be enough. I'm still contesting it. Yeah, I'm just on the shot. En näe mihin se juoksi, mutta meillä on tossa selän takana. I can hear them shooting at you. Mistä me tultiin yli, tuolla rintas. Is anyone trying to build a garrison near the scar, guys? Right. Over this. We have no rest, or rest point. Just OPs. Yeah, I got that one guy from there. Näkeekö mä oikein siellä vastarintassa mitään? Jossain kukkaan näin ammuin siihen suulien. Roger that, thank you. Meillä on sniperi jossain muussa. Eikö tuo rifle meni jossain vieressä? Joo, mä sain sen. Se oli bunkkerissa lohma. Se on siellä takana. Sä oot heitetty granaatit. I'm in the scar, where are they? North? Ohjuksesta. Are they in the north or south? Everywhere. Roger that. Can someone join my squad as a supply guy? I can get an offensive garrison up if somebody joins my squad. I can hear them near me, Bravo. Se on sängyssä. No sitten minä en tiedä mihin se on hävinnyt. Interesting. Gears on the shore to southwest of Scar. Lämmin ottaa. Oh, I
just seen a crap ton of them deployed. I can see where their garrison is, on Mike's garrison marker. Careful, Bravo, they'll be coming towards you. Okay. Right, get in. Yeah, onko ne tykistellä savua? Joo. Jostain tulee hyökkäys. Vihollinen siitä. Yeah, I saw maybe 5-6 of them deployed. Joo, tuolla on kans liikettä. Medikki. Spawnia taas. Mikä? Nousi tähän vallin päälle vihollinen. Ne saa sen, kun meillä ei spawnia siinä missään lähistöllä. Eikö meillä ole spawnia enää tässä? Karrisoni näyttää lähteneen. Puset tykillä vissiin vastaakseen. Joo, ja meillä ei ole supluja. Right, can some people get ready to redeploy? I've just about to put a garrison up on salient. So listen, if you spot the garrison, you can always finger, place it on the map, and we have an artillery guy who can shoot down. He's really good at it. I think there's a mark on enemy garrison on Salin. Mulla ei niitä pisteitä, mä käytin niitä aikaa. Wait, we'll take care of it. Eks monsteri? Monsteri, takana! Okay guys, let's redeploy on those bastards. Tumarukilleja. Cool. We need a garrison near the spawn point. Does someone have a... Did nobody stay back to defend? Okay, so we'll build the garrison. Enemy garrison 742 destroyed. Nice one. Are there supplies there somewhere as well? Let those spawning. Siinä on lähellä vihollista. Yeah, I found those supplies. Koitan. Puunat. Nää juoks. Pärkä. Mä luulen, että kuolee, kun se on. Miksi just? Siihen vaan bunkkeriin ja siihen ympärille asemiin. Älkää lähtekö mihinkään sen kauniksi. Vihollista on ihan tässä. Aivan siis niinku tappituntumaan. Monster tulee suplaitan. Might be... might be useful for somebody to put another garrison down on Salient. Are you defending the Scar, or do you want some help? Joo. Mä en saa tähän garrisoniin. They're defending Scar, and... I mean, they're capturing Scar, we're not gonna be able to capture Salient before them. Yeah, that's what I mean. Do they need help? Well, I suppose I can't really help them because there's no garrison. Yes, we need help at the Scar. Tässä meidän selän takana. Sillä toisella puolella vihollinen. Jos some people need to redeploy quick. Olen haavoittunut bunkkerissa. Tässä bunkkerissa on myös vihollinen, jos näet. Yeah, I'm redeploying. Joo. Mä näen se. Taisin saada se. Onko mato tulee sieltä alarinteestä lisää väkeä? Joo. Yeah, I'm redeploying. Ei, kävelisin juoksemaan. Mato get into the black circle because we are losing the Scar. Losing it. Yeah, 10 seconds. We've got 8 seconds and then we're redeploying. 5. Oh, no, we lost it. Go back. Everybody fall back. Redeploy. Don't run back. Just redeploy.
Kun hetken on paikalla, niin joku... Shit, they're taking way back as well. Joo, sieltä meni kaikki spoodi. Yhden backiin. Oh. We should be fine, we have 50 seconds to spawn. Miltä näyttää? We need squads to attack as well. Yeah, if Delta and George, you can stay at the SCAR. If you got the supplies there to get another garrison up. Niin paljon porukkaa spawnaa sille... sille garrisonille, ettei pääse ite spawnamaan. Omalle garrisonille. Mä juoksen tänne vähän lähemmäs. Vihollinen, mutta lähellä garrisonia ja garrisoni meni siinä. Joo. Mitä hemmetti? A Vehepak garrison has been lost. Yksittäinen. Right, yeah. Joo. Joo, no, mua ammutaan signalla ja kaikki liikkuu. Tota, monsteri, oot sä jossain lähellä nyt ihan uudestaan? En ole. Deploymaan sinne headquarter. MG to the north of Wayback Overlook. Tuli lentokoneesta. Tulee sieltä pohjoispuolelta siihen spawnille tai sinne alueen. I think we're still losing Overlook, which means there must be a lot of them here. It also means that we have nobody defending it, so... Tako eteläpäin, puolustuslinja. Pitäis tehdä Karisani tuolle seuraavallekin pointille varalle. Mä asun takana tässä. Käyvänkö te käsin toiselle puolelle? Mä oon tuohon... They're pushing northwest of Overlook. Northwest of Overlook. Miksei? Nää on tähän montun pohjansa. Nää on tukkikasa. Okay, so Doug is going to build a garrison on the Overlook. Joo, mä tehän monsterikain sitä. Tänäkään osa tehdä. Yeah, I think we need a commander. Luki, että ne on bänt, mitä ei pitäisi pysty tekemään. Ei, kun siinä on, että ennen kuin serveri on täynnä, niin kun saa tehdä niitä. Laittoiko se kojottinen? Joo. Joo, super. Taas vallataan sitä. Sä te oot. Tossa on tankki. Garrison is up in the Overlook. Monsteri täällä on matkalla vihollisteita. We need people to fall back and defend it that we're gonna lose. Kuolin.
samassa rinteessä kuin jokin sun vasemman puolen. Joo. Just kun mä näin se KK tähtäisi sitä, niin se tuli kuulat. Enemy garrison marked. Hyvä, kun hän pistäisi chateeseen jotakin, että minkä takia. No, mutta tolleen kun ne pistää tuota potekin kiinni, pystyy nimettömästi laittelemaan noita. Joo. Ei. Make. Sain tapettua sieltä sen vieressä oli tyyppi. Well, if somebody wants to jump in commander, I'll do it. No, sillä garrisonilla. Go ahead. Kaarin lähellä. I'm gonna do a bombing run on these kids in the woods. They're just swarming that shit. Eikö sillä kettää ammaa? Taas! Siellä se makaa montussa se. Koko. Niin. No nääs. Yhi vittu osunut. Haluuks lohmo tehdä niitä node? Niitä voisi jo tehdä nyt, meillä on komentajakin. Saahan sille pommitusta. Yritän pitää tätä. Se varmaan ampuu mut vaan tähän. Vielä kerran. Tähän sit ulos. Overlookille vai? Johonkin vaan teette niitä. Asin on suoraan southeastissa. Mitä tuota spawnista? Overlookille. Nice. Kuka? Ja lisä. Koita puolusta. 20 sekuntia. No se tulee southeastista. Have an enemy tiger by my jumbo. Spawn. Aamu tuo hitti granaatti. Tuolla näkyy edelleen southissa 170 suunnassa ja siellä niin vihollista. Tiger killed the jumbo, but he has broken trucks. Bravo, you can make mark that course. Jumbo. That tiger. Tulee pohjoispuoleltakin vihollista. Mä oon menossa tuohon southiin, jos siinä on spawnin. Place in base sector.
monsteri. Tuosta iistiin, niin näkyy merkki, että on vihollista lähellä. Sitä ei ammu, saa. Mä en voi tälle alueelle laittaa tätä, vaikka osuttu laitella. Ei sitten. Tätä tulee saavutuksi. Monsteri, tehdäänkö se Garrison tänne? Eikö tässä ole Garrison? Ei se tuhoutu. Mitä ku? Onhan se tossa. No niin. Ei ku mikä toi? Eikö se toi lipun kuva ole se? Garrison. On joo, se on tässä minusta tota... Hey, Foxtrot, if we could move to the scar, that would be amazing, if possible. Because we're on a hard heavy fire there. No, se tukki kasolla saatu. Joo, siinä on vihollisia ihan meidän garrisonin vieressä. They're in the scar trenches? Put strafing round on them. Yeah, there's nobody from ours on the scar, so yeah, feel free. Almost able. I'm putting strafing round ahead of you, so... Hold there. Hold. Okay. Hey, boo. Runa, stop. Jolle stank, ei toi oma. No effect. Thanks, watch out, guys. Enemy garrison destroyed from locking camp. Enemy from the south. Yes. Monsteri hengissä. Haluatko sä suplaita johonkin? En mieti. Varmaan sinne vehepakin taakse kannattaisi laittaa johonkin, jos tuo karsani menee, niin voi rakentaa sinne sitten. Joo. Eli se vehepakin vestipuolella. Siltä salppipuolelta. Mahdollisimman lähellä sitä, mistä se juoksuauto alkaa, niin saa suoraan juosta sinne hauttaan. No tota, mä tuun laittaa. No Garrison jossain siellä. Joo, sinun. Vehepahilla Garrison. Vihulaisilla siis. Aa. Laita tähän tuohon. Enemies spawn camp in the middle. HQ spawn. Osu, mennään siihen päälle. Aanko tota... Munition eteen muita. Roger, thanks. Ah, anna vuoro. Head, no. Vihollis-spawni. Joo. Ihan tossa. Merkittekin. Mä rakennan tämän loppuun, mä kerran aloitan. Mä kuolin jo. Ah. Joo, mä näin sen markkerin. Huomasin vaan, kun spawnas useampikin jätkä sen samaan kohtaan. Monster 1.37. Joo, niitä tulee ryhmään verran. Avusta vasemmalla. Jossa olisi resurssi noiden luonnospihollisen spot. Joo. Ja meidän Garrisonilla vilkkuu punaisena toi. Siellä on ryhmän verran vihollista, niin... Vehbach under heavy attack from south. Menetetään Vehbachi. Saat saada sinne Vehbachia hävitään, ne on kuulemma kovan hyökkäyksen alla. You Garrison south south. Sorry, but we don't speak Finnish, if you could just go in English. Don't you know. Speak! He just translated what I said. Shut up. Missä niitä on? Sieltä tota...
southwest. Tässä on tein. Kuoli. No siellä spawni. Joo. No. Toki se ennen lousessa tai... Toki siellä vai. Tuhosivat meeto... Node. Mä en pääse Garrison spawnilta mihinkään, kun on koko ajan kuollut. Mä spawnaan tonne kauemmaksi ja yritän sieltä tulla sitten. Joo, täältä parempi. Menetetään ihan kohta se Garrisonikin. Kertaa vielä. Siin. Nyt se menikin. Joo. We have now lost Veheba Garrison. Ei ne saa tuota skarritusta. Ei. Se äsken kävi puolasvälissä ja tippui takaisin. Can someone build up a garrison at Overlook? Avatkaa sieltä etelämmä. Able Squad, can you build up a second garrison at Overlook? Ei se kauan pysynyt se commanderit. Näkyy liikettä tuolla rintassa. Monsteri edessä. Tankki jopa. Panssari vaan. Ei mitään vähempää kuin tiikeri. Paska tiikeri, kun ei sanoo tapettua. Yritti ensin tykille ja sitten KK-laita. No, no. Jalkaväki ottaa. Jalkaväki huoli. Sitten se ampuu tuolta vuorelta. Joo. Niin, nehän on siinä spawn meidän niinku... Enemy garrison destroyed behind Scar. Joo. Siinä tota oikealla puolella. Siellä on joku rifleman, joka tippas mutki. There's a... Siinä kun vallata tää Scar. Tank on the north side road of the... Oliks meillä sinkomista? Oh. Ja we lost Vehepa. Jos meillä on tota, tuo sinkomies, niin teloihin pitää ampua sitä tiger. Siinä, siinä on semmoset osumapisteet, että se kuolee teloista. Ollaan virallisesti puolustamassa nyt tätä, ei päästä millään tapaa. Mato, onko se tuossa vasemmalla se tankki? Vasemmalla tankki, joo. Tuolla on vihollista. Saavu edessä on vihollista suoraan. Maakee, se on merkattu nyt tankki. Jup. Ja yeah, without the commander... Joo, siinähän se. Siinä on sukua. Lähdit tehdä tuo tykki. Täällä. The squad leader dog is gonna stay and defend the approach. Joo. Tehdään tykki. No. Nyt kun mä olin lähes rakentaa sitä, niin josta tuli tykistä. Joo. Olis mä toinenkin tankki, jos... ...vampuksi siihen mun selän taakse tukkipinno. Selän taakse tukkipinno. Foxtrot, Data, if you could just move back to the overlook at least, does it make sense to stay there? Eikä, no, that would be. Foxtrot, to the... Viholliset mun ruumiilla. ...and build up the garrison there. Tyhjentää taskuja. Sorry. Vie kullan kuvat rintataskusta. Panssarivaunu takana liikettä siellä mettässä. Suoraan suunnassa 95 on kanssa. Hyvä
The tank is still there at 50 from the overlook. Varmaan kaksi ryhmää juoksee siellä tankin takana metsässä. Monsteri, näet sä siellä suunnassa suoraan norttiin, niin valkoisessa avuun sieltä tulee vihollinen. Joo, en näe. Joo. Hei, on bombi run. Pommitusta ja joku sitten osuu. Ja millä ne näkee oikein? Musta vähän tuntuu, että me tajutaan hävitä tämän ihan väkisellä tämän matsin. En nytkään ei panosta yhtään muuta kuin kaksi ryhmää käytännössä puolustukseen. Meidän ryhmä ja tuo Maikki. Kaikki muut vaan tunkee koko ajan hyökkää tuonne. Siellä on meillä oma tankkikin, niin se käy pyritty huomaan tuota vihollisen tankkia. En tiedä mitä vittua tuolla seis. Monsteri tuolla röömii vihollista tuolla. Onks meillä KK-ta? Mä tankin taas lopettaa KK. Joo, mä oon... Toi assault. Monsteri siinä ihan sun lähellä. Se on juoksuhaudos varmaan siinä vihalla. Maatankki tulee. Kyllä tästä kuuluu se ammuskelu, että jossain lähellä. Tekeekö lohmusen jos? Ei, kunhan räiski. Mä sen kai kuollut. Jostain sieltä 15 suunnasta tulee, ku... Meinasin kuolla. Mä tulin kans sinne reunaan. Nyt mä saisin. Tuolla oli. Me vähän edellä. Ja Volkavi tekee tuossa kaarin takana. En tiedä. Ne on maagisia asioita. Sehän voi olla kato, ettei ne oo tota niin sniperiryhmiä. Mut mitä ne tekee skaarinsa? No en tiedä, ei se, se sniper-ryhmällekään hyvin järkevää paikka on, kun ne vois ennemmin etsiä vihollisen garrisonia ja ampua spawnille vihollista, kun ne yrittää edetä spawnilta pois. Se on paljon tehokkaampi tarkka ampuja ryhmän tehtävä kuin pyöri jossain hevon vitussa, jossa ketään muuta ei jää. Uusi tankki tulossa. Joo, mä menen tätä reunaa pitkään. Mä oon sun perässä. Täällä on... Taits. Spooni. Mä tuhos. Tuhottu. Joku ampuu. Mikieltä. Joo, siellä on oikealla vähän sytköä. Joo, mä näen ensin, mutta en... Tuo suppressa, että ei pysty ampua sitä. Guys, they're behind us, they're on the HQ. Behind the Mizbah. My enemy at central main spawn, just.
Moi. Mitäs ne pelaajat? Helle plussia, nyt varmaan kohta lopetellaan. Watch you guys, bombing run incoming at the overlook. Mauspahin. Ollaan hävitty spawnilla. Tää peli niin sanotusti. Mauspahin. Meinaatteko homma Junkersin 88 DCS? Eihän sitä lennettäväksi saa, se tuli nyt AI-koneena sinne pakkoon. Eikä sitä tuule. Jos olisi tota Junkers 88 DCS, niin se olisi aivan sata varmasti. Sitten pitää sama, miksi vaikka se maksaisi tolle. Miksi sitä on tehty? Opetusvideo. Missä se missä? Varmaan editori, että miten mä editori saa toimimaan. Mä painelen pomppereleasejä ja kaikkia täällä. No se on jäljellä. Selä ihan takaa. Kali monsteri. Tässä. Nice. Näitä on video näin. Yeah, so attack now. Get out of attack. And I'm opposite as a commander. Onks ketään täs mulla? Nää on tulossa sinne kaveriksi. Mä et oo talous isä. Mistä cleaner link? Tää on yhden. Viskipaariin tulee. Mä hiu vanha video. Täällä on enemmänkin spawne. Autista ampuu joku. Pari spawni tuhottu ja sitten lähti henki. Sieltä tulee, mihin olin menossa, niin vihollista vielä. Et sä nähny mihin suuntaan mä osoitin kädellä? Taivaan. Se sun torson yläpuoli, joka löytyy tästä kärisestä pohjalla, niin taivaan sinne. Mut se oli just silleen, näin isolta alueelta tulee vihollista kädellä. Et millä sormalla? Niillä on tykki tossa. Kato, pak 40. We're on the point. On overlook. Ei helvetti. So RT, watch out. Yks on oot matalaks vihollista metsissä ja sit KK ampuu mua 5 metrin päästä naamaa. Ne on siel meidän spawnilla. Siis niinku... I need supplies on the overlook. Palotus on spawnilla. No niin, antakaa poikki. They're capturing Nisba. Enää viivasta tässä mitään. Viimeisen asti mata taistelu. Kaikki sen veripisara. Enemy garrison destroyed from behind. Ei, toi nyt on lähelläkään. No en oo. Otetaan raptori yksikkö. Hello! Te olette eilen pelannut. Moi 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 moi. Mikä vittu tuo Steel Divisioni? Hyvä peli. Se oli kyllä hyvä peli, joo. Vai mitä monsteri? Joo. Voitais tänäänkin mennä, kunhan saa hankkemaan tästä altakuusta. Pelasko monsteri Saksalla vai? Ei, kun Bryssellä, äiti Venäjällä. Paljon oli kaatunut 10 000 mistä. Siin just silleen niinku talvisodassa. Taktiikka oli aika lailla samaa. Miten? Äijää oli ja takkia oli, niin ei muuta kuin sinne vaan. Yhdessä vaiheessa... Destroyed three outpost on the... Perhana kun ei pysty määräämään omia konekivääriä ampumaan vetäytyviä. Ja enemy camping on the ditches in HQ with MG. Kyllä katsotaan, kun tuli joku 4 T-34 ja muutama tota SU siihen yhdessä kohtaa. Mulla on vain jalka. Fuck. Minkä te on? Oh. Minä HQ? Minä... Tank!
Mä tulee ping. Mä puhun kun kaikki suomea. So I'm gonna turn around for my job. Joo, puhun suomen kaikki. Selkä. Yrittäjäos, mistä tää puhuu taas muusta? Tosta. Yritetään puhua suomea. Se kuulostaa hyvältä. There is a slight tank. Oh. Kaikki on vähän... Jokainen on vähän eri suunnassa. Siellä on joka suunnassa. Onks tässä jotain planeja, että mihin pitäis spawnata? Tai mistä pitäis koukata tonne? Ei oo nyt, kun tässä on spawneja jopa puolella tätä viimeistä puolustusaluetta, niin koitetaan vaan etsiä niitä, jotka on. Selkä. Southistakin on hyökännyt tosta keskimmäisen headquarterin vierestä. No, käytännössä hävitty tää peli, mutta tapaillaan viimeistä. Juu. Taistelle. Näyttää se, että tulee taas se pohjoisesta miinakenttä laitaa vihollisesta. Joo, mä oon sinne tähtäilemästä sit KK vieres, mikä papattaa sen tossa noit. Kota suojaa, että me... Pinga. Pinga. Itäs, joo. Ah, tuolla. Vielä niitä oli äänetin kanssa. Suojaa tätä meidän Garrisonia tässä vielä. Saatiin muuten vehepahja. Eikä saatu. Pukailee taas toi. Pooni pitäis käydä tuo. Niin sieltä pohjoisesta. Yeah, this should be clear. Joo. Lähetäpä kattu. Mitä vaan, niin mä suojan. Joo, lähtis blokin pyörille. Keskellä yötä. No, vähän kuntouttaa jalkaa, kun saa kerran liikkua nytten. Niin joo, saanut jalan siihen kuntoon. Joo, pystyy jo vähän kävelemään ja sitten saa polkea pyörää ja polinkin saa olla jo oikeassa kohdassa jalakaan. Eihän tässä ole enää kuin 3 viikkoa vissiin saikkoa. Pääsetkö takas töihin vai joutuuko sitten jäämään karanteeni? Onko teillä saanut porukka käydä töissä? Töissä ihan normaalisti, 2 vuorossa vaan. Tää koittaa päästä sillä töihin, että olisi 4 tuntia vaan alussa. Aika rankkaa, jos 8 tuntia joutuu seisomaan yhtäänkin. Ja kävelemään siinä samalla. Joo. Luulisin, että onnistuu, koska siellä on ollut nyt useampia akillesjänteen vammaisia. Oot sä käynyt siellä yrittämässä rajan toiselle puolelle, kun oli sulku päällä? Minä olin silloin vielä niin heikossa kunnossa, että minä pystyn ajamaan edes autoa. Ei tullut lähettyä. Ehkä päin mennä. Ja... Mä en tiedä, pitäisikö sitä tuohon vehepakkiin yrittää työntyä, mutta... Yritetäänpä siihen vehepakkiin nyt, kun näyttää sitä perupuksen. Garrison at the overlooked. Squad leads, and we have an artillery man, and he knows what he does, so just you can call artillery when you see enemies. Tuntuu, että joka paikassa remember that the shell takes at least 25 seconds to travel.
tavaran liikkeen. Enemy is behind me, just back there on HQ, middle HQ. Taas. Vähän. Haittaa tekemistä. Yeah, our guy is gonna be dead. Sorry, right HQ. Hommia. Meillä on taas silleen, että kun päällikkö haluaa, että porukka menee, että on töissä, vaikka ei ole ajoa. They're coming from the cab zone from behind. Katsellut Netflixiä työautossa. Again. Kyllä siinäkin aika pitkäksi tulla. Kaverilla oli sentään sillä, että se sai olla kotona ja katsella siellä. Where you can overlook, I'm ready to build garrison to the car right away. Se ei maksa kotiin palkkaa. Jos ei muuta, niin menee sitten tallille. Kyllähän sitä pystyy aina jotain huoltamaan. Tällästä päin tuli tuli. Enemies behind HQ again, Newsbach. Mut mäkin oon. Yeah, dog is trying to take them out. Two of us. Rest of this. 4 päivää viikosta nyt ollut tolleen. They're going by the map border. Monsteri tota rintäs. I shot one, but second went behind. Tänään so, istuskeli siinä. To the forest. Yhden huoltoaseman pihassa kattelin Netflixin, päällikkö ajoi ohi, sit vaan nauraskeli, että olet sä Netflixiin kattomassa siellä. Siinä muuten vielä oli se spawnikin tossa. They are here in those buildings, by the jump. Oh, I see one. Joo. Just lähdin sitä spawnikin. You get the, kolme spawnikin. Onko se joku spiersi? Pääks ei mennä lähdemään? I'm engaging him. Sojootti, voiko sä tuo suppi tänne? Ei, mutta tuo overload on easy. Joo. Menee heti vaikka saan itse. Carries on up, next to car. Meillä, älä suotta kasaan. Sulla on hajautta. Hajautta. Siellä olisi kärrys myös kaaraa. Hyökätäänkö vai puolustetaanko? Niin, siellä pääsee suoraan. Puolustetaan tää vehepakki, että me ollaan menetetty tää justiin. Jää. Koitetaan saada tää homma etenemään, niin ettei koko ajan vaan puolusteta. Saatais jotain haltuun. Jää. Monsteri suojat, jos mä lähden tuohon se spawni, vai onko se tuhottu? Mä mietin, missä se on se spawni. Se on rintes. Tykistä tuli. No ei siinä kannata jättää. Fuck, they're on my jump. Konekivääri vihollisen tuossa. Oho. Karttaa, kun katsoo joka suunnassa pingaa punaista. Karisoni on mennyt sieltä. No. Anybody can help with jumbo? Siellä on juoksuhaudu. Etelässä on kans. Monsteri tehty kärisön tänne. Tuolle jaksa. Joo, pistä siihen suplut vaan heti spawnin tietä. Rasauttilla sinä spawnista. Ei helvetti, mä hävetään tää. Sarakku, se on polemus. Joo, mä oon laittomus. Suojat vaan sit pohjaa. Mäenpäältä tulee vielä. Mä oon siin. Tuplat laittaa. Enemy garrison destroyed east of the scar. Niin. Kojotti vara. No. Just käyny katto väärän. Mitä? Mitä oisko jossain? En tiedä. En oo tietoinen asiasta. Who was that fucking Euro truck with Garrisonet Echo 5? Who was that? Tiedytäänkö sinne sitten? No. Joo, mut pidetään ton vehepakki.
Vehepakkia edelleen. Sorry, what? I put the garrison down. Sitten redeploy. Yeah, you should be recommended. Well done, very well done. Niin monsteri. Amazing job, team. Hyvä, hyvä. Redeployed Ska. Indeed. Yes. Tänne tuli sopivasti tankki. Vähän patsin. Joo, antaa sen siellä pyöriä. Siinä oli vähän jalkava se ympäri. The rest of the squads just redeployed this car, right? Correct. Mikä tuli tankki vai? Makes sense that we all attack though, because we're gonna lose car again. Keskellä on nyt tankki. Your Fox redeployed this car, we need you here. User disconnected from your channel. Spoonakkaa Skarille vaan. Antakaa. Yeah, bravo, if we could get a OP or garrison or garrison assault, that would be amazing. I destroyed the garrison from the blocking. Kaarista northeastiin otetaan metsästä asemaan. No. Voi panna missään näitä pisteitäkin. Sanot vaan mihin haluat niitä. Tässä on Skaarista northeastiin on tämmöset juoksuhalla. Otat on tästä asemaan. 20 minuuttia. Lohmo, rakennat sä niit nodeeseen. Jos pidetään Skaarin pelkästään, niin me voitetaan tämä paska. Sitten kun se tonne asemaan tehdään. Jep. Täytyy katsoa, ettei kukaan tuu sitten takata meidän pessistä. Joo, siihen mut punaiseksi yksi spooni siihen monsterin vieressä. Joo, mä laitoin spoonin tähän, nyt puolustetaan tämä juoksu. Mikä on se sun? Monsteri? M1. Mä menen kärkeen sitten. Pingat pääs näin. Sä oot olla just siellä juoksuhaudussa. Juoksuhaudussa siinä ihan spawnin lähellä on vihollista ampu takaa. Enemy garrison mark. On ollut. Joo, joutu spawnimaan tuolta alempaa kauempaa. Kohta juoksuhaudussa vasta. Spawn tuhoutu. Tuhoutua. Joo. Garrisoni ei siis tuhoutunut, vaan mä tein spawnin siihen juoksuhaualle ihan siihen, niin se tuhoutui äsken. Täällä on pari ruumista. Ammiin on tähän juoksuhauttoon. Ettei kukaan pääse siitä. Hyvä idea. Miina taas se toinenkin pätkä, joka mä näin suoraan norttiin. Mitäkin loppupeleissä porukka käyttää ihan liian vähän niitä miinoja. Meillä mikään ryhmä ei etenemis melkein tonne. Lohmo. Jostakin sieltä se on. Joo, mä sain tapet. Se on tossa. Oot sä kunnossa? Kallion päänä. Kuonit. Tuolla näkyy.
We've got enemy armor moving in from southwest of the scar. I can't ping at the moment. Enemy tank incoming from how marker to the scar. Hunter. From how? Thank okay. you. How marker. Roger that. Garrisoni ilmoitettiin siihen meidän eteen. Yritetäänpä tyyppää eteen ja tuotus. Enemy Garrison at Haumarker. Täällä, täällä se on. Verkka, verkka. Heitä Granua. Granua sinne ja sitten viereen purkka. Heitä takana. Teidän takana. Tuli niskaan Granua kans. Parauko. Tuli pää. Siinä on teidän takanakin se porukka. So Jay is redeploying to the one that the OP had closed the sailing. Destroy the enemy garrison. Jääkö se vielä sen? Joo, en saanut tuottaa. Sehän on merkattu siihen. Tiedän, että saako tuon Saviirin saa sen tuhoa. Ei lauannut takana. Varaukkoja, että jos tää takata tuli. Oko. En yhtään tiedä mistä. Et se lohmi, se on mä kuoli. Tässä oli jossain se kukkulan päällä vähän sivustossa. Joo. Siinä on edelleen siinä Garrison markkerin paikalla jossakin, ei ihan siinä markkerilla. Siinä on semmonen iso kallio kivi, sen takaa. Garrisoni tai ainakin spooni. Mä skoitti vieri. Viemi saksalainen noin 2 metrin päähän. Hyvä näkele, katso. Mikä tosta mynki? Ai kato, flats. Ammus. Attack markerilla on tota. Sorkorian defense markerilla on tota vihollisen garrison ja useita vihollisia siinä pistuksen kalliolla. Joo. Good. Lähetän vuori. Mä oon kans näköjään tuolla nortissa toinen. Se alkuperäinen juoksu, mistä mentiin, sieltä tulee vihollista, kuolisin. Ok, no mä menen sinne vastaan. Se oli jo puolustus. So the garrison next cell is under MG fire. Joo, mennään siihen juoksuhautta ja vyrytellään. Tuolla on lissi. Mun pingissä juoksi Siellä saattaa olla enemmänkin pohjoispuolella vihollista.
Löytitkö sä makee mitään siitä kallion luota? En näe. KK ampuu vierestä. Musta iisti 20 metriä. Joo. Pistä granaatti siihen tai... Ei oo. Kierrät selkeä ja ammut sitä. Juoksuhaudasta on estee rinteen alapäässä, niin tota, vihollista rinteen puolivälissä. Monsteri siitä sun sijainnista pesti. Siinä jossain Garrisonia supälissä. Koukkaatko monsteri oikealta, niin mä menen tästä soin alas. No, niin minä vähän mietin. Garrison, mutta punaiseksi. Garrison teistä suoraan vestiin. Mä spoonan sitten. Sait sä makee sen? En saanut siellä koukkoa, ei sieltä tule. Viholliset pingillä. Kolme kappaletta viholliset. Ryhmä. On pingi. Ja takaa tuli. On sekä mäessä että siellä alhaalla. Mä sain kaksi. Sitten tuli kaksi lisää. Sain tankki yhden osuma. Okay, we're moving to the... Eli onko se ryhmän peräisin mäessä? Joo, niin tekee. Mä oon kuollut siellä. Ne meni ja meni tota... Ja päässyt kaarille. Saat se toisen. There are already enemies at the scar. Ja muut loppu nyt. Yeah, there's an enemy assault from north. Pingillä. To scar. Juoksee ylhäällä. Yeah, we lost the garrison too. They are in the bunker at the scar, the main bunker. Toinen kaatu, toinen pääsi karkuun. Meni varmaan juoksuhautoihin ylös. Sinne scarin bunkereille. Come on guys, there's no defense on the scar. No, let's get there. That's what I said. Kari sopuu. Siellä ne ylhäällä mäessä. Destroyed enemy garrison behind the scar. There's more. Is enemy artillery firing? Tulee paljon väkeä tuon. No siinä spawnille. Haluaisin garrison jolla ei ole vielä. Tuli sit suora pohjus. How about we just defend the scar, it's fine. We're gonna win anyway. I built up a new garrison of the scar in the main bunker. We have a... Laita spawn. Thank you. Sehän se kärjys tuhoutuu. We need 3 cars on the car, I believe. Some extras in case they get taken. Pystyn laittaa 160 sekuntia. Menetettiin viimeinen spawn siellä juoksua. No
Siinä ei ole yhtään garrisonia eikä spawnia enää sinne. Nyt menee todella käteen. On se nyt puolustusta onneksi vielä, mutta... Loppuu padit vaan kohta. Voi vee, pitkä matka sinne. Eikä ne on päälle ymmärrä sitä. Tuolla minä vähän kuolin. Paanoina. Nyt personi. Jos näette missä on kuolleena, niin siellä on niitä spawnia. Like 7 minutes left, let's just defend this car and we should go. Pitäis jättää ainakin taakse myöskin. Would be nice to get it. Joku garrisoni, vähän kauemmas. Joo, sanotte vaan... Sanotte vaan paikan, niin mä tuon... Plus. Skaarin lähelle ja... Niin Skaarin lähelle ja spawn. Joo, niin on. Joo, no hyvä. Mä kuolisin bunkkerille. I'm calling artillery on E5 on my in that little fort. Dog Mark, our infantry is there already. Ei juoksen täältä, kun nyt kun on kerran lähtenä juoksen mun määrään spawnin tänne Skaarin tälle toiselle puolelle. Siinä oli vihollisen outposti heti meidän spawnin vieressä auton takaa. Onneksi räjähti. Juoksi samalla omien granoihin, kun meni sinne sekoilemaan. Scout on the artillery again. Can build someone, can build a backup garrison at this car. Monster, mihin sä haluat? Tuossa sinne montun pohjalla ihan. Anyone? Joo. Mä tuun sinne vasta. Joe is gonna try. Koita edetä sinne. Ei pääs. Missä se on se toinen? Skaarista iisti runsaasti ihollista lähellä. Mäpä teen tänne tielle. Mitä spawni jossakin? Mäpä teen tänne spawnin, niin spawnattu jokin siihen. Joo. Vissi aika lähellä spawnia sautessa. Joo, siinä autilla. Sinne kanjoni. East puolella, kun olla tietä. Keskellä tietä on joku spawn. Tai joku rakennu. Monster laitama. Do we have that artillery guy on Baker? Garrison, well, we have enemy scout on the artillery. 9 seconds. Just put a request artillery marker so he's gonna see it. Yeah, we have an enemy scout on the artillery. Yeah, so he can shoot. Mun pingissä on vihollinen. Monsteri, tuplattu. He's here by my tank, I'm gonna kill him. Let's go away. Minä garrisoni siitä. Joo. Mä sitten laitan nodeja. Käytän ne loput pisteet. Mä saan liian lyhäinen merkki. Kui? Nyt sain. Joo. Backup garrison ready. Tuolta rinteestä. Yeah, dog is getting a backup garrison. Rinteestä ammutaan jostain. Tsup. Ja taitaa olla meekin puoli. Able, watch out, bombing run coming next near on the ditches. Skaari. Ilo siellä tota... 3 minuuttia, niin me voitetaan tämän paskan. Skaari pohjoispuolella niillä spawni. Name is at 240, they are flanking the... from behind. Destroyed that carries on bombing run.
Saako pingata mihin? Enemy guards on my marker. Mä näen vihollisia. On the guard on... Yeah, on... Onko näin? Tuolla mä näen yksi jätkä. Jäin siihen puun taakse. Kuoli. Tulempi tuota panssarihan torjunta hammasrivistöpi tuolta saulta. Juu niin. Siellä on KK myös mä. Niin oliks siellä meidän puolella rintakiukki vihollisia KK. Pohjois. Eku, tarkoitus siellä saa. Everyone move to the strong point, we cannot lose car. Nyt tulee paljon porukkaa täältä. Joo, joo, jatkuu. Se raptori sua. Se raptori alas. Nappi. Raptori sen. Joo, ne on pienessä bunkkerissa, tuli kaksi. Käänny liian myöhään. One minute. Siinä ne kämppii. Tää toinen vielä. Bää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 
Sain ne molemmat. Missä se on? Onks se? Siin bunkkereissa monster on yläpuolella. Eikö se on siinä bunkkeri ja ajoneen tankin välissä? Okei. Okay. Osui siihen, mutta ei kuollu vielä. Granaattia vaan aina kun tietää, että sillä on joku. Nyt se kuoli. Mut se pikkubunkkerissa oli vielä toinen. Kymmenen. Meinaatteko ottaa vielä seuraavan matsen? Selkä. Hyvät peli. Tää oli jo jes. Mäkin sain juttuja aikaa.